Kippari ja varakippari tarvii kansainvälisen huvivenekirjan. Merenkulkuhallitus on myöntänyt ja minulla on tää pikkasen vanhempi ja perällä on vähän uudempi, että se on oikein saanut hienon valokuva. Osan siitä. Onko paikallaan? Teet. Laske. Ajatellaan, että lähtis vaikka ylöspäin ensimmäisen kiertelemään. Nämä saaret nyt on kaikki tuntemattomat, tässä kannattaa lähteä hirveitä matkoja. Tuossa kun päästään iltapäivällä lähtemään, niin voisi ottaa vaikka tuon tribunin ensimmäiseksi. Ja siitä voisi sitten seuraavan päivän ajella tuonne avovesille ja palailla sieltä ja mennä Jeseraan. Murteria tonne pohjoiseen päin. Siinä toinen satama on Pettinä, mutta Ramina voisi olla parempi. Sieltä sitten voisi katsella vähän taas alaspäin jotain paikkoja tai tulla vaikka Odisen kautta, käydä vähän kaupunkia katselemassa ja Slarin esimerkiksi. Täällä voisi sitten ankkuroitua päivällä jossain, mutta eikä tää tässä vaiheessa katsella. Ollut pikkasen pieniä satamia. Yleisön puute.